mutta minä puhun muutamalla sanalla siitä, että miten nähdään Pohjois-Suomen tulevaisuuden. Minkälaista täällä voi olla elämä 10 tai 20 tai 50 vuoden kuluttua? Me kaikki ollaan tietoisia siitä, että pohjoisella on aika isoja mahdollisuuksia ja monesti uutisissa puhutaan arktisen alueen asioista. Pohjois-Suomessa on isoja kaivannaisteollisuuden hankkeita. Täällä on valtava määrä matkailua, luontomatkailua ja myös se matkailun ympärivuotistaminen on suuri mahdollisuus. Lisäksi kansainvälinen kauppa on totta kai täällä rajan tuntumassa perinteistä Ruotsin suuntaan, pohjoisempana Norjaan päin, mutta sitten myös itärajan suunnalla Venäjään päin. Siellä on miljoonan väestö, joka koko ajan kulutusvoimaltaan vaurastuu, kasvaa. Ja näin myös sitten suomalaisilla ja pohjoissuomalaisilla yrityksillä olisi merkittäviä investointia, työllistämismahdollisuuksia ja työllisyysmahdollisuuksia. Siellä puhutaan siitä, että esimerkiksi perusinfrastruktuuri tai rakennusteollisuus on siellä aika heikoissa kampissa. No, kaikkien näiden kuitenkin takana täytyy olla myös se, että meille ne peruselinkeinot säilyy elinvoimaisina. Se, että meillä on puhdasta ruokaa, lähellä tuotettua ruokaa, että me ollaan omavaraisia. Nytkin ollaan nähty, minkälaisia katastrofeja voi yllättäen tulla. Ainoa keino, miten me säilytetään meidän omavaraisuus, on se, että meillä haja-asutut alueet, harvaan-asutut alueet pysyy elinvoimaisina. Me ei kuitenkaan saavuteta näitä monia haasteita tai mahdollisuuksia ennen kuin me korjataan ne muutamat todella valtavat ajankohtaiset ja akuutit kysymykset. Se, että joka vuosi pohjoisesta muuttaa yli 700 nuorta pois koulutuksen, työpaikkojen perässä. Nähtiin, ne tapahtui Kainuussa, opettajan koulutuslaitos lakkas. 100 vuotta se oli ollut siellä, eikä muuten ollut Kainuussa yhtään enempää ihmistä 100 vuotta sitten, kun on nyt tehdään. Nämä on poliittisia päätöksiä ja väitän kyllä, että vaalikaudella tullaan käymään isoja taisteluita siitä, missä ikäluokkien pienentyessä on kattava peruskoulutus, lukiokoulutus, ammattikoulutus ja korkea-asteen koulutus. Ne on myös isoja työllistäjiä monissa kunnissa. No, pelkkä koulutus ei riitä. Niille nuorille tarvitsee kuitenkin olla myös töitä. Ja työpaikkojen luominen on se kaiken A ja O. Vain siten me pystytään saamaan tänne uutta väestöä, uusia lapsiperheitä, uusia veronmaksajia ja siten turvaamaan ne peruspalvelut ja turvaamaan myös se arvokas vanhuus ikääntyvän väestön. Tähän ei ole olemassa mitään oikotietä. Työpaikkojen luominen ja koulutuspaikkojen säilyttäminen on ainoa ratkaisu sille, että Pohjoisessa säilyy elinvoimaisia. Meidän on mukana politiikassa myös monista aate- ja arvokysymyksistä johtuen. Siitä, että näkee yhteiskunnassa virheitä, haluaa korjata niitä ja vaikuttaa niihin. Keskustalla on pitkä aatehistoria ja se on hyvin mielenkiintoinen. Minun käsitykseni mukaan keskustassa kaikki lähtee aina siitä, että ihminen on keskipisteessä, että ihmistä varten luodaan palveluita. Minä väittäisin, että tälläkin hallituskaudella kuitenkin, vaikka moni asia on ehkä tehty vähän huonosti. Puhutaan keskittämisestä, siitä, että metropolialue kasvaa, mutta sitä samaa keskittämistä, mitä valtakunnan tasolla tapahtuu valitettavasti myös Pohjois-Suomessa. Sitä, että Rovaniemen ja Kemi-Tornion alueita vain kehitetään. Sitten meillä on tämmöisiä pienempiä kuntia, Ylitornio, Pello, jos näitä täytyy olla elinmahdollisuuksia selvitä eteenpäin. Keskusta on tehnyt taloudellisesti hankalassa tilanteessa monia kuitenkin sosiaalipoliittisesti oikeudenmukaisia ratkaisuja. Takuueläke oli historiallinen, nostettiin 100 eurolla pienimpiä kansaneläkkeitä. Nostettiin kaikista pienimpiä vanhemmuuspäivärahoja. Minusta näiden päätösten takaa kyllä paistaa se, että keskusta on edelleenkin pienemmän ihmisen puolella, se on pienemmän kylän puolella, pienemmän kunnan puolella.
mustalaiseen aatemaailmaan kuuluu myös se, että huolehditaan luonnosta, siitä, että me voidaan saada siitä, että meidän jokapäiväinen leipä, me voidaan saada puhdista ruokaa, lähellä tuotettua ruokaa. Ja myös siten, se luonto säilyy seuraaville sukupolville vähintään samassa kunnossa, missä he voivat elää. Ja nyt meillä tulee varmasti olemaan kansainvälisen talouskriisin myötä todella vaikea seuraavat 4 vuotta. Miten kaikkien näiden taloudellisten paineiden keskellä me tehdään valtionhallinnossa, mitä tehdään kuntatasolla, paikallistasolla, tuottavuuspaineiden keskellä, miten huolehditaan siitä, että ihmisten henkinen jaksaminen ja kantokyky kuitenkin kestää. Koska jos ihminen ei henkisesti voi hyvin, ei hän myöskään ole kyllä tuottava työntekijä tai tuottava veronmaksaja. Täytyy myös huolehtia siitä, että niitä henkisiä ja ehkä myös hengellisiä arvoja ja asioita nostetaan keskusteluun ja niitä arvoja. Tässä ehkä minun muutama sana ja tosiaan keskusteluja varmaan voidaan ottaa kahvia ja piirakkaa siitä sitten. Vähän nälkä olemaan.